Jaha. Täytyypä nojata vähän etukenoon. Jos polvet pettää, niin putoo vaan tiskille. Joo, näin. Näin mun pitää seistä. Tää onkin mainio juttu. Mä voin ryypätä koska hyvänsä ja sitten vaan näyttelen selvä. Eipä se oo tullut ennen mieleen. Mikä ihme siinä on, että aina kun mä oon kännissä, niin tekee niin hirveästi mieli laulaa. Rakkaat huuleni, älkää laulako, älkää laulako. Nyt on paine liian kova, pakko sitä on vähän ulos päästä, mut korkeintaan yksi värssy. Yksi värssy vaan. Halki illan ruskon auerman, käy lento joutsenen. Se soutaa lahden hopean ja laskee laulelleen. Kummasti se vaan helpotti. Jahas. Kuta vaisi mille? Mitähän sitä saisi olla? Häh? Kato, naisia. Niin sen täytyy olla. Tämän täytyy olla kotimainen elokuva. Muuten ei näin monta kännikalaa mahtuisi yhteen samaan kohtaukseen. Pöytänne, madame. Kuten sanottu, pöytänne, madame. Minä en istu pöytään. Minä vain ostan. Tuo olisi kannattanut sanoa heti alussa. Mitä saisi olla? Pussillinen. Pullia, erilaisia pullia. Pullia. Pullamme, madame.